Sehän on sunnuntai. Sehän alkaa pikkuhiljaa arki jo tulla. Huomenna alkaa taas arkihommat ja on nämä joulupyhät ohi. Vähän. Kyllä ne vähän sekoittaa sillan päiviä nämä joulupyhät kun on ollut. Että ei itekään mennä tietty, että mikä päivä on. Siellä on ihan tämmönen rapsakka pakkanen. Paljonkohan on? En muistanut kahta. On teillä varmaan 15. Olisiko 10-15 astetta pakkasta? Käypäpä tuossa paskatokaassa. Paskatokaassa käypä tuota niin maitoa ostamassa ja vessapaperia pitää kansa ostettu paskapaperia. Se ei voi olla loppu, jos sattuu, että on naisia käymä, niin tuota onpahan millä perse pyyki. Muuten saattaa tulla Sontanen takapuolella taas vastaan. Katsotaanpa sieltä löytyisikö tältä Patjansyöjälle ostaa jotta makuu. Kyllähän siellä patjansyöjällä on siellä kotona saatana luita, mutta ostetaan nyt patjansyöjälle joku makuupala. Ostetaan tuommoinen jumponeesille. Minähän joudun sen ottamaan sen siiaspatjan, vaan mikä vittu se on, niin pois sitä sängystä, kun se on nyt joka kerta sen patjan kimpussa se Bruno poikanne. Bruunon perkele joka kerta sen patjan kimpussa, niin eihän sitä nyt ole mitään. On se kyllä semmonen epeli. Epeli se Bruno, että. Mutta paras kaveri se silti on. Mustamurja, niin jos ei ole ikkunan takana, niin on kumma. Katsotaan. Siellähän se näkyy jo. Murjani. Kylläpä käsiäni piistelee. Kyllä siellä nyt on pakko olla enemmän kuin 10 astetta. Katsottapa kohta. Bruno. Laitetaan tuo kamera tuohon. Mä pitän kamera tuohon. No niin, Bruno. Siellä on sulle jumbo. Kone. Perkele, ihan punaiset käänti kun pilluhuulet. Saatana. Mennäpäs tänne ketiin. Onhan siellä 18 astetta pakka. Vessapaperia ja 3 purkkia punaista maalia. Ruuvamme. Jumpomme. Tiedätkö sinä kuinka mikä tämä on? Tiedät. Se on jumpomme. Maat! Maate! Hyvä. No niin. No niin, sinne se mustamurjani lähti jumponen syöjä. Täskehän laittaa tuota kahvit tuleille samaan tuliin ja siitä se elämä koostuu, pimpistä ja reenistä, siitä se elämä koostuu. Mitä muuta minä en vittu tarvii, la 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 la. Dai dai da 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 da, dippa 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 dei, dippa dippa dei. Tänään just juttelin yhä henkilön kanssa siitä, että nyt kun niinku nussi ja niinku vakio, sanotaan, että on joku vakiopano ja näin pois, niin vaikka on nainen nyt ja se sanoo sen aina, että joo nussittaa vaan. Ja se viittaa, että nussittaa näin ja vaan, niin melko useasti siinä kääpi niinku niin vaan, että
jossain vaiheessa se nainen sanoi, että minulla on tunteita. Että nyt pitäisi ottaa muutakin olla kuin nussimisen. Eli se tarkoittaa sitä, että pitäisi ruveta seurustelemaan. Niin tuntuu, että nykyään niin ihastuttaa niin helposti, että ihmiset ihastuu turhan helposti. Minä pystyn pitämään ne tunteet erille, että nussiminen on nussimista, sitä nussittaa. Ja se on sillä selvä. Monesti on niin kaveritti kysellyt sitä ja monet sillä tutut, että aikaisemminkin, kun minä olin sillä, että minä vaan nussin ja olin, niin ne rupesi sitten, että mitenkä, että minkä takia sä rupesi seurustelemaan, että noin hyvännäköinen akka, että minä rupesin heti seurustelemaan. Minä sanoin, että pelkästään se ulkonäön takia rupesin kanssa seurustelemaan, että kyllä niitä akkojakin on just, että on vitu hyvän näköinen ja fiini, mutta sitten se saattaa olla tässä pimpo. Mennään seurustelussa, niin siinä pitää olla muutakin kuin se ulkonäkö. Väkisin niin, että siinä pitää niin moni asia sitten käydä yhteen, luonteet, kaikki tämmöiset. Ja että 10 vuotta ainakin tästä nyt eteenpäin, niin hanat aaki ja ei kun munaa kannikkaa, vittu. Vittu, että näitäkin mainoksia tullut aina ihan vituusti. No nythän se alkaa tämä uuden vuoden rakettihommat sun muut. Multahan on kyselty sitä, että ostanko minä rakettia, ei minä rakettia. Taisihan minä viime vuonna jonkun pada osto. Siinä olisi hyvinvointivaltiolle donitseja. Hyvinvointivaltiolle terveisiä, siinä olisi sulle donitseja. Donitseja olisi tarjossa. Verkelle 3 eurolla 2 pakettia. Radiotakka ei varmaan nyt uutena vuotena ole, että kaverin kanssa tullaan taas pyörittyä varmaan ja Kaljun kanssa ja näihin peruskavereihin, mitä mulla on. Niin. Ehkä voi olla, että radiota voisi olla ensi lauantaina sitten, mutta pitää katsoa. Siinäkö oli itse? Näitä. Oho! Oi! Vittu, sinähän olet houdini, saatana. Kukaan? Oho! Vittu, sehän pitää aika Bruno Soo. Oho! Näytäpäs lisse. No niin. Näytähän temppuja. No näytähän nyt. Joo. Se oli Bruno Soo.